Kiitos oikein paljon siitä tuesta, jota olette osoittaneet Soulin Philharmonicalle kuluvan vuoden aikana. 2020 ja COVID-19 virus on ollut pelottava yhdistelmä. Mutta samalla se on myöskin antanut klassiselle musiikille mahdollisuuden osoittaa voimansa. Olen kuullut paljon kommentteja ihmisiltä, jotka ovat olleet konserteissa tai kuunnelleet meitä videoiden välityksellä, kuinka he ovat nauttineet siitä, että orkesteri on yhdessä ja soittaa, ja kuinka he kokevat saavansa toivoa tulevaisuuteen musiikista. Lupaan, että SPO tulee soittamaan jokaisen konserttinsa niin, että se voisi tulla meidän sydämestämme, teidän sydämiimme, ja antaa lohtua ja voimaa. Nyt on aika sanoa oikein hyvää ja terveellistä uutta vuotta 2021 kaikille. Toivottavasti se tulee olemaan paljon parempi kuin 2020. Kiitoksia oikein paljon.